No niin, terveiset täältä talvisesta Turusta. Urheilujournalisti Kaukosen haastatteluun on saapunut HC-TPS:n puolustaja Markus Palmu. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Kärsit tällä hetkellä loukkaantumisesta. Mikä miestä vaivaa? No, mulla on tuossa vasemman jalan niin etureidessä on pieni repäymä, mikä vaatii sitten 6-8 viikon levon, niin se on tämä kausi tässä mun osalta, tähtäimet sitten ensi kauteen. Tähtäimet ensi kauteen, tämä kausi taputeltu. No omalta osalta ainakin, että ei tuolla nyt hallillakaan enää mistään sen kummallisemmasta pelata muuta kuin kunniasta. Toivottavasti he saa pisteen siellä. Niin, kyllä. Ei jäädä jumboksiin. Junioreja vähän näytön paikkoja. Näin on. Lähdetään ihan tuolta alusta asti liikkeelle, että miten aikoinaan ajanut jääkiekon pariin? No oliko mä ollut 5-vuotias, kun meidän äiti kysyi ekan kerran, että haluatko lähteä isäpoikaluisteluun. Sitten mä menin sinne kerran koittamaan ja lähdin puolestavälissä pois ja totesin, että ei tää mua varten. Ja lähdin kiukutellen pois. No sit kun seuraava kausi alkoi, niin sit menin luistelukouluun ja silti tiellä ollaan edelleen ja tässä pelataan. Pitkä tie ollaan sieltä tultu. Kyllä. Ketäs siellä junnuna on ollut sit ihan niitä idoleja, ketä pelaajia olet ihaillut? No yksi semmonen, moni pelaaja tietty, mutta yksi semmonen mikä on jäänyt niinku omaan mieleen eniten, niin on Nurmisen Kaitsu, Kultaranne. Aina saa punaisen jälkeen odotella ja ruveta pelkäämään. Tai toivomaan, että milloin se herättää sinne ylämummoon se lautta. Sinnehän se yleensä helähtää. Sinnehän se helähtää, mitä on eniten maaleja Milkalle, noin 41 pönttöä. Aika kova jätkä. Se on semmoinen, mikä jää itselle mieleen. Kyllä. Minkä ikäisenä alkoi olla semmoinen olo, että tästä jääkiekosta voisi tulla ihan niinku ammatti? No kyllä siinä vaiheessa, kun tuolla liigaringissä pääsi pyörimään, niin siinä vaiheessa rupesi niinku homma niinku konkreettisoimaan. Silti ollaan edelleen ja katsotaan kuinka pitkään silti sitten mennään. Mitkä on sun tavoitteet jääkiekkoilijana? No totta kai parantaa koko ajan ja päästä pelaamaan isommassa roolissa ja niin edelleen. Mutta kuitenkin se suuri syy, minkä takia mä jääkiekkoa pelaan, niin on se, että mä voittaisin vielä jotain jonain päivänä. Se on se suuri maali, mikä mua ainakin pitää liikkeellä. Kuulostaa ihan hyvältä ja järkevät maali. Tämä kausi on ollut Tepsi monellakin tavalla aika huono. Negatiivisuutta on ollut joukkueen ympäri ennätysmäärää. Miltä se on tuntunut pelata siellä? Mikä fiilis teillä on ollut Pukukopilla? No kyllä siellä kaikesta huolimatta niin ollaan koettu pitää homma positiivisena ja jatkaa vaan eteenpäin. Kyllä se vaikea tilanne on ollut koko ajan joka puolella lyödään maihin, mutta ei se auta muu kuin pitää fokus vaan oikeissa asioissa ja painaa eteenpäin. Pysytään vähän siellä Pukukopissa. Millaista musiikkia siellä kuunnellaan ja ketä siellä toimii DJ:nä? No DJ:nä toimii Pulli Jere ja Miettisen Kami, ne siellä pääasiassa soittelee sitten ja sieltä ihan laidasta laitaa kaikennäköistä kumppaa. Useimmiten niin aika luokatonta kamaa, mutta No ihan varmasti niin. on. Ketäs siellä on niitä huumorimiehiä? Kenellä on parhaat läpät? No, pitäisikö sanoa, että Virtalan Make on semmonen, kelle tulee parhaat läpät. Hänen kanssaan kyllä on hauska väritellä ja mukavaa ei muutenkin. Virtalan Make. Kyllä. Virtala on veikeä oloinen heppu. Joka seuralla liian jonkinnäköinen sakkokassa olemassa. Ketäs siellä Tepsi sakkokukku on, ketä sinne tallettelee usein ja olet itse päässyt dekomaan tänne? Kyllä sinne tasaisen varmasti tulee lyötyä seteli. Itse en ole ehkä kärjessä, että Rantasen Mikko on aika kärkikahinoissa voisi luulla, että hän on kovin talletellut nuori mies. Sattuu vähän unohtua tavarat vielä joka paikka. Niin. Millaisessa tilanteessa sinne sitä talletuksia joutuu tekemään? No jos unohtelee kamoja tai hölmöilee tai sit jos on jotain merkkipäiviä, niin sit lyödään rahataululla ja sakkokassa rahaa, jos voitetaan matsit. Niin. Ja miten tämä sakkokassa tyhjennetään sitten kauden päätteeksi? No siihen on moni eri tapoja, että jokainen sit päättää miten ne, mutta todennäköisesti joku pieni reissu jonnekin ulkomaille tai Kyllä. on todennäköisesti tiedossa tai vastaavaa.
Liigan tämän kauden tuomarilinja on puhuttanut melkoisen paljon. Mikä on sun mielipide? Onko tuomarit muuttunut huonommaksi? En mä sitä pysty sanoa, että ne huonommaksi muuttunut, mutta sen mä tiedän ainakin, että ei ne parempaan suuntaan mennyt. Että kyllä se niin linjaton homma on, että ei sieltä välillä ei tiedä, mitä siellä saa tehdä. Kyllä se välillä niin kuin tosi katastrofaalista on. En tiedä, pitäisikö ne ammattituomarit saada, mutta en mä tiedä, mitä se muuttaisi loppujen lopuksi. Jotain muutosta siihen täytyy saada, että saadaan parempi linja ja sitä kautta niin on mukavampi pelatakin. Joo, tämä linjattomuus on heijastunut tuonne katsomonkin ihan kiitettävästi kyllä. Sitten tuossa alkuvuodesta tammikuusta tapahtui syntymäpäivänä kummiin, että susta tuli yhden ottelun jäähyennätyksen haltija ja entinen ennätyksen haltija oli muu Raimo Raipe Helminen. Mitäs silloin oikein tapahtui siellä? Miltä tämä kunnia tuntuu? No eihän mä sitä tiennyt niin pelin jälkeen, että mitä että paljon sitä minuutteista oikeasti tuli, mutta sitten kun mä rupesin selviämään, kaverit pisti viesteitä ja nyt on Raipeen ennätys rikottu, niin kyllä siis noin pieni hymy tuli hullu, että semmonenkin rajapyykki sit saatu tuonne historiaan, mutta no se jää sinne ja odotellaan, että kuka tulee sitten seuraavaksi rikkomaan. Eihän se nyt kovin mairittelevaa ole, mutta jääpähän joku nimi jonnekin tilastoihin tästä kaudesta. Joo, ja tätä ei varmaan ihan heti rikota kyllä. No niin, se nähdään. Sä oot jääkiekkoilija, mutta sä oot myös opiskelija. Kerrotko vähän, mitä opiskelet? Mä oon tuolla Turun kauppakorkeakoulussa. Yrittäjyys on pääaineena siellä ja siellä vedetään nyt 4. vuotta. Tasaisen hitaasti etenee opinnot, mutta kuitenkin koko ajan eteenpäin. Vuosi menee vielä ennen kuin valmistuu, mutta onpa ainakin plääni sit peliuran jälkeen, niin selvää. Plan B on aina hyvä olla. Hitaasti, mutta epävarmasti. Niin. Kyllä. Ja tää on semmonen kausi, että tän varmaan haluaa unohtaa mahdollisimman pian. Mitkä on ensi kauden suunnitelmat? No ensi kauden suunnitelmat on hiukan avoinna vielä, mutta kyllä sanotaan, että pientä visioa on ensi kaudesta, että mitä tulee tapahtumaan, mutta katsotaan toteutuuko sitten. Niin ja ne on semmosia, mitä ei varmaan tässä kohtaa oikein saa puhua. Ei, nyt hoidetaan jalkakuntoon ja takaisin reeneihin ja treenaamaan, niin sitten katsotaan missä vaiheessa on mitäkin ilmoitettavaa. Kyllä. Jääkiekkoilijat tekee varmaan muutakin kuin treenaa ja pelaa. Et mitä Palmu tekee vapaa-ajalla? No, Palmu elää aika nuoren miehen elämää, mutta kyllähän aika paljon tulee friendien kanssa just hengailtua ja syötyy hyvin ja pidetty hauskaa. Kesällä sitten ehkä enemmänkin tulee semmoista niinku oikeat vapaa-aikaa, että sitten tulee niinku paljon veneiltyä ja mökkeiltyä ja semmoista, että ihan tavallisia asioita, ei mitään sen kummallisempaa. Ei mitään spesiaalia. No ei mitään se spesiaalimpaa. Kyllä. Sulla on tuolla Facebookissa sangen aktiivinen kannattajaryhmä, että siellä oli 300 jäsentä. Miltä tämmöinen tuntuu? Kyllähän se aika hienolta tuntuu. Että ensimmäisen kerran kun kuulin tästä ryhmästä, niin pisti vähän hymyhuuleen, että jaha, että kukas siellä nyt väärät velit vetänyt aamulla naamaa, mutta kyllähän tää hieno kunnia, että faneja löytyy ja täytyy arvostaa kyllä. Mitä terveisiä sä haluaisit lähettää tämän kannattajaryhmän jäseniä? Totta kai iso kiitos, että on jaksanut kannattaa näinkin vaikea kauden aikana ja vieläkin käydä se hallin, niin on se hieno asia. Ja sit mulla olisi sinne Facebook-faneille, niin mulla olisi tämän kauden yksi mailoista, niin meikäläisen puumerkillä varustettu, niin siellä sitten ilmeisesti arvotaan. Missä peleistä mailan kanssa on pelattu? No kyllähän tuossa noin viimeiset hifki- ja jyppipeliä vedetty. No, näyttääkin vähän, että olisi maali tehty ja vähän syötettykin. Kyllä se hiukan semmoinen maalintekijä mailla tämä. Joo, tämä tosiaan arvotaan siellä Facebookin fanisivulla, sitten kannattaa varmasti vierailla siellä. Eiköhän tähän ole ihan hyvä päättää meillä arpajaisiin. Kiitoksia Markus, että tulit tänne kameroitteen eteen vierailemaan ja hyvää jatkoa ja toivottavasti nähdään mies ensi kaudella vielä
jossain tässä lähiympyröissä. Toivotaan näin. Kiitoksia. Kiitoksia.